Tervetuloa seuraamaan tätä Herran päivä alkaa pian -opetussarjaa ja tällä kertaa ollaan jaksossa numero 3, Peto nousee merestä. Lähdetään tutkimaan sitä, että mikä tämä peto oikein on. Johannes näki tämän pedon ja hän kirjoittaa siitä näin. Ja minä näin pedon nousevan merestä. Sillä oli 10 sarvea, 7 päätä ja sarvissansa 10 kruunua ja sen päihin oli kirjoitettu pilkkaavia nimiä. Jumala ihmeellisellä tavalla kuvailee asioita symbolisesti ja tämä kaikki johtuu siitä, että hän haluaa meidän olevan täysin riippuvaisia hänen hengestään. Koska vain hänen henkensä, Jumalan henki, pystyy opettamaan ja selittämään, että mitä Jumala halusi näyttää. Tämä ilmestyskirja kokonaan on näytetty Johannekselle. Hän näki ja kirjoitti sen, minkä hän näki. Me tiedetään, että tämä kuvaa historiallista petoa, tämmöistä, joka koostuu leijonasta, joka kuvasi Babylonian suurvaltaa, maailmanvaltaa, karhu kuvasi Medo-Persian hallintavaltaa, joka oli maailmanvalta, ja panteri kuvasi Kreikan maailmanvaltaa aikoinaan. Danielin kirjassa luvussa 7 kerrotaan tästä pedosta. Se oli todella, siinä näkyy nämä 3 eläintä, leijona, karhu ja panteri. Mutta nyt tämä peto, joka nousee merestä, on ikään kuin tämmöinen yhdistelmäpeto. Danielin kirja kuvaa niitä erikseen, mutta nyt ne tulee niin kuin yhdistelmänä. Nousee merestä ja se on tällainen globaali peto, maailmanlaajuinen peto, joka viittaa kansojen yhdistymiseen näinä viimeisinä aikoina. Tämä on merkittävä asia sen tähden, että Raamattu sanoo 5 Mooses 32:8, että Jumala alun perin erotti kansat, asetti niille selkeät rajat Israelin heimojen suukuntien mukaan. Siellä sanotaan 5 Mooses 32:8. Eli Jumala halusi erottaa kansat, asettaa niille rajat, mutta nyt näinä viimeisinä aikoina niin nämä kansat alkaa yhdistymään, tulee suuria maailmanlaajuisia tällaisia joukkoliikehdintää, kansojen vaellusta ja nämä kansat sekoittuu, niin kuin Danielille näytettiin tai kuningas Nebukadnessarille näytettiin, ja Daniel tulkitsi sen näyn siitä suuresta kuvapatsasta, jonka jalat 10 varvasta, niin ne oli rautaa ja savea. Kansat sekoittuu keskenään. Ja tämä sekoittuminen aiheuttaa levottomuutta. Se aiheuttaa levottomuutta. Me olemme nähneet sen, että se aiheuttaa levottomuutta. Mutta me keskitytään tänään nyt vain ja ainoastaan tähän pedon 7 päähän. Ja nämä 7 päätä historiallisesti viittaa 7 suurvaltaa maailman historiassa, jotka ovat syöneet kansoja. Ne on syönyt kansoja. Se lähti Egyptin suurvallasta ja sitten tuli Assyria ja näin poispäin. Ja se loppui siihen Rooman kansanvaltaan 7 maailman valtaa. Mutta mitä voisi olla nämä 3 petoa Herran päivänä? Mitä ne vois kuvata? Minä itse uskon näin, sinulla saattaa olla joku toinen tulkinta, mutta minä itse uskon näin, että tämä leijonan kita, leijona kuvaa USAta. 7 päässä oli leijonan kita. USAn toiminta maailman poliisina niin, että se on vaikuttanut kaikkialla. Ja karhun jalat pedolla. Venäjä, joka tulee tallaamaan Herran päivänä kansoja, kun Gogin sota alkaa. Venäjä. Ja panteri, mikä olisi panteri? Minä uskon, että se on tämä EU. Euroopan valtioiden yhdistyminen. Nämä on nämä 3 tekijää, jotka eniten vaikuttaa maailmanpolitiikassa. Tietenkin on myöskin idästä nousevat kuninkaat Kiina, mutta emme mene nyt siihen. Herran päivänä pedolla on 7 päätä ja 10 sarvea. 7 on täydellisyyden luku, 10 on täysimääräisyyden luku ja kaiken valmiin luku. Puhuu täydellisestä ja täysivoimaisesta maailmanhallinnasta. Eli tämä
globaali peto kuvaa sitä, että kansat yhdistyy ja sielun vihollinen saatana lohikäärme antaa voimansa tälle pedolle, antaa voimansa sille hallita täysimääräisesti kaikkia ihmisiä tässä maailmassa, niitä, jotka eivät ole antaneet koko elämäänsä Jeesukselle. Koska jos Jeesus saa hallita meitä, niin ei mikään muu voi hallita meitä. Tämä on erittäin tärkeä asia. Sen tähden on tärkeää antautua suurin käsky laista. Mikä se on? Rakasta Herraa sinun Jumalasi kaikesta sielustasi, kaikesta mielestäsi, kaikesta sydämestäsi, kaikesta voimastasi. Tässä puhutaan, että meidän täytyy täysillä rakastaa Jeesusta, niin silloin tämmöinen peto, joka nousee merestä, ei voi hallita meitä. Nyt me mennään tähän pedon 7 päähän. Täällä sanotaan näin, että minä näin yhden sen päistä. Johannes jatkaa. Eli 6. pää, Rooman tuhoutunut valtakunta, olevan ikään kuin kuoleaksi haavoitetun. Mutta sen kuolinhaava parantui. Eli kuolleista noussut Rooman valtakunta, sama alue, jota muinainen Rooma hallitsi, ihan Iso-Britannian saakka, Italiasta, niin on nyt EU, 7. pää. Ja maa seurasi ihmetellen petoa. Ja he kumarsivat lohikäärmettä, koska se oli antanut sellaisen vallan pedolle. Ja kumarsivat petoa sanoen, kuka on pedon vertainen? Kuka voi sotia sitä vastaan? Kuka voi sotia globaalia, koko maailmaa, kaikkia kansoja hallitsevaa petoa? Kuka voi sotia? Vain Kristus. Kristus sanoi, minä olen voittanut maailman. Ja nyt kun me antaudumme Kristukselle ja Kristus saa hallita meitä, niin Kristus meissä voittaa edelleen maailman ja me Kristuksen kanssa voitamme tämän maailman. Mutta meidän täytyy antautua Kristukselle kaikesta sydämestämme. Me ei saada velttoilla näinä viimeisinä aikoina ja olla puolisydämisiä ja olla sellaisia, että ensirakkaus on kylmentynyt ja nyt on rauha, ei hätää mitään. Ei ole, nyt ei ole rauha. Nyt on valtava sodankäynti hengen maailmassa koko aika. Mitään sellaista rauhaa, valherauha on, mutta todellista rauhaa ei ole muuta kuin uskovien sydämissä, jotka ovat täynnä Jumalan rauhaa, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi. Peto on noussut jo merestä ja saa herranpäivän alussa vallan käydä sotaa pyhiä vastaan. Peto, joka nousee merestä, tulee käymään sotaa pyhiä vastaan, eli pyhät ovat täällä. Pyhät ovat täällä. Ilmestyskirja 13:7 kertoo tämän. Ja nyt sitten kun seurakunta on otettu pois herranpäivän puolivälissä, niin sitten tämä peto saa todella pilkata ja vainota niitä, jotka jää tänne jäljelle herranpäivän toisen puoliskon aikana, joka on 42 kuukautta. Ilmestyskirja 13:5 kertoo tästä. Nyt mä haluan tuoda joitakin ajatuksia siitä, mitä nämä pedon 7 päätä kuvaa. Huomaa, että nämä päät syö kansoja, nämä päät tuhoaa kansoja. Ja tämä on globaali peto. Tämä on 7 mannerta, 7 päätä, 7 mannerta, koko maa. Täysimääräinen hallinto, 10 sarvea, 10 kuvaa 10 kuningasta ja myöskin täyttä hallintovaltaa. Pedon ensimmäinen pää hallitsee mediaa ja viihdeteollisuutta. Koko media ja viihdeteollisuus on enenevässä määrin tulee olemaan pedon hallinnassa ja pedon kautta sielun vihollinen toimii. Sakaria luvussa 5 jakeet 1-4. Sakaria näki ihmeellisen näyn lopun ajoista. Profeetta Sakarias profetoi lopun ajan 7 näyssään lentävästä kirjakääröstä, joka on yli maan ja jokaiseen kotiin menevä kirous. Eli mikä on lentävä kirjakäärö? Ilmassa lentävä informaatio ja sähköinen viestintä. Mä oon saanut tämmöisen tulkinnan. Minkälaisen sinä oot saanut? Eli jos me ajatellaan median sanomaa, se on hyvin pitkälle poliittisesti värittynyttä. Ja sen takia TV7:lla on oma
lähetys Israelista, josta tulee niin kuin todellista, aitoa informaatiota siitä, mitä siellä tapahtuu. Koska länsimainen media värittää sitä informaatiota. Sanotaan, monesti media on hyvin niin kuin vihaisesti Israelin suhtautuvaa. Monesti toimittajat ovat puolueellisia, mutta ei ne uutiset ole vielä täysin valheellisia. Mutta nämä salaliittoteoriat on täysin valheellisia. Ne johtaa Jumalan kansan tuhoon. Ja peto on salaliittoteorioiden takana. Kaikki tämä QAnon ja vastaavat ihmeelliset teoriat, että rokotteen mukana tulee jotakin mikrorobotteja tai piisiruja. Tämä on salaliittoteoriaa ja peto on näiden takana. Nyt elokuvateollisuus on jo näyttänyt ihmisille supersankarien laskeutumisen. Nämä tähdet tulee. Ilmestyskirja 6.13 kertoo, että nämä supersankarit tulee alas taivaasta. Nimittäin Mikael ja enkelit ajaa nämä langenneet enkelit maan päälle. Ja elokuvateollisuus on jo näyttänyt sen. Ihmiset on tottunut jo siihen. Ihmiset on nähnyt jo valtavien ufojen laskeutuvan elokuvissa ja nyt he ovat tottuneet siihen. Tämä kaikki on osa sielunvihollisen juonia ja se on valmistanut ihmiskuntaa omaan tulemukseensa. Peto vaikuttaa internetin vihapuheissa ja niin sanotussa pimeässä verkossa. Se on tämä Tor-verkko, missä on lapsipornoa, huumekauppaa, siellä on peto. Peto syö nuoria nettipelien kautta ja nuoret antautuu täysin näille sotapeleille, demonisille peleille. Ja sitten mä oon nähnyt sellaisiakin videoita joskus, missä kun on ollut black metal-konsertti, niin siellä on joku muusikko huutaa, kuka haluaa antaa elämänsä saatanalle, ja sitten ihmiset nostaa käteensä, minä haluan antaa elämäni saatanalle. Niin. Ja tämä on juuri kuvaa sitä, kuinka peto hallitsee mediaa ja viihdeteollisuutta ja syö ihmisiä sitä kautta. Pedon toinen pää hallitsee valvonta- ja sotateknologiaa. Ja kun Karitsa avasi toisen sinetin, kuulin minä toisen olennon sanovan, tule. Niin lähti toinen hevonen tulipunainen, ja sen selässä istuvalle annettiin valta ottaa pois rauha maasta, että ihmiset surmaisivat toisia, ja hänelle annettiin suuri miekka. 3. maailmansota, Ilmestyskirja 6 ja 4. Ja mä olen sanonut hyvin usein ihmisille, jotka eivät usko siihen, että seurakunta on täällä enää Herranpäivän aikana. Mä olen sanonut, että odota tätä merkkiä. Jos näet, että maailmansota alkaa, niin tiedät, että seurakuntaa ei otettukaan ennen Herran päivää, vaan vielä ollaan täällä. Ydinaseteknologia on keitetty huippuunsa. Venäläinen ydinohjus on nimeltään Saatana 2, ja tämä on niin, voisiko sanoa saatanallinen ohjus, että siellä on pieniä ydinohjuksia sen ison taistelukärjen sisällä, ja se lähtee niin kuin rypäleittäin ja pystyy tuhoamaan puolen Ranskan kokoisen alueen kerralla. Eli me nähdään, että tämä on todellinen peto. Peto kuvaa ydinaseteknologiaa ja myöskin sotateknologia on kehittynyt niin pitkälle, että siellä on robotiikka, robotit taistelee, robotit menee eri tilanteisiin, siellä on laseraseita, erilaisia ääniaseita, jotka tuhoaa ihmisen psyykkeen. Ja toinen asia on tämä valvontateknologian eteneminen. Tiedetään, että Kiina on edistynyt tässä tosi pitkälle. Kiinassa et saa yleisessä vessassa edes vessapaperia ilman kasvotunnistetta. Siellä on kouluissa on kamerat, kaikkea valvotaan. Siellä on lentäviä robotteja, kyyhkysen linnun näköisiä, jotka kuvaa koko ajan kaikkea. Siellä on semmoisia pilottikaupunkeja tehty Kiinassa, missä valvotaan ihmisten kaikkea liikkumista, kaikkia puheluita valvotaan. No, tämä on tulossa länsimaihin kanssa. Tämä on tulossa, nimittäin ihmiset on jo kännykkäriippuvaisia. Ja nyt ihminen voidaan paikantaa koko aika. Ihmisten puheluita voidaan salakuunnella ja kameran kauttakin voidaan ja tietokoneen kautta ihmistä voidaan tarkkailla. Me tiedetään, tämä kaikki huipentuu, kun Herran päivä alkaa. Valvontateknologia huipentuu. Eli isoveli valvoo kaikkialla kaduilla, kouluissa, internetissä ja tulee täydellinen valvonta. Pedon kolmas pää hallitsee lääketiedettä, geeni- ja terveysteknologiaa.
Täällä Ilmestyskirja 21.8 sanoo näin. Mutta pelkurien ja epäuskoisten ja saastaisten ja murhaajien ja huorintekijöiden ja velhojen ja epäjumalan palvelijoiden ja kaikkien valehtelijoiden osa on oleva siinä järvessä, joka tulta ja tulikiveä palaa. Tämä on toinen kuolema. Ilmestyskirja 21.8. Mä haluan sun kiinnittävän huomiota tähän sanaan velho. Farmakeus-sana. Se on johdettu sanasta farmakoon, joka tarkoittaa lääkettä. Nyt jotkut julistajat sanoo, että tämä tarkoittaa rokotetta, että rokotteen kanssa nyt kautta tapetaan ihmiskuntaa tällä hetkellä. Ei tapeta. Tarkkaile vähän ja katso, mitä tapahtuu, kun ihmisiä on. Jotkut on saanut allergisia reaktioita jonkun verran. Ei mitään muuta. Ei siellä ole mitään mikrorobotteja, jota monet uskoo niissä olevan. Eli mitä tämä farmakeus tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että peto tappaa ihmisiä lääkkeiden väärinkäytön kautta. Peto tappaa ihmisiä sitä kautta, että ihmiset tekee itse murhia lääkkeillä. Peto tappaa ihmisiä sitä kautta, että vaaditaan kannabis lailliseksi. Peto tappaa ihmisiä huumeiden kautta. Ja myöskin tämä geeniteknologia, terveysteknologia, sitä on tehty jo ennen Noan päiviä, tai Noan päivien aikaa. Nimittäin langenneet enkelit yhtyi maan tyttäriin, ja heidän jälkeläisistään syntyi Nefilim, jättiläisiä. Ja nämä jättiläisistä yksi oli esimerkiksi silloin Goliat, jota vastaan Daavid taisteli, joka kertoo siitä, että jättiläisiä oli myöskin Noan tulvan jälkeen. Eli me ollaan menossa samaan aikakauteen. Enkelit harrasti tällaista geenimanipulaatiota, ja nyt me ollaan menossa aikakauteen, jossa ihmiskunta alkaa myöskin, on suunnitellut, että tehdään design-babyjä, eli design-lapsia. Voidaan määritellä jo geenimanipulaation kautta, että minkälainen silmien väri esimerkiksi annetaan lapselle. Me ajatellaan, kuinka paljon ihmisiä lääkitään tällä hetkellä. Esimerkiksi 40% suomalaisista lapsista on ADHD-lääkityksessä. Ja joka tuommoisen lääkityksen aloittaa, siitä on vaikea päästä eroon, koska kehon aivoissa olevat välittäjäaineet tottuu siihen, että ne välittäjäainemäärät tulee siitä lääkityksestä. Niin silloin se vaikuttaa kehon omaan tuotantoon. Ja silloin ihminen tulee riippuvaiseksi näistä. Ja tämä kaikki kertoo siitä, että pedon kolmas pää hallitsee lääketiedettä, geeni- ja terveysteknologiaa. Elon Musk on hyvin voimakkaasti ollut kehittämässä semmoista kuin Neuralink-ohjelmaa. Siinä porataan kalloon semmoinen tuuman reikä ja laitetaan sitten elektrodeja aivoihin. Sitten sen tulee pieni lähetin vastaanotin korvan taakse, joka kommunikoi kännykän kanssa. Ja nyt ihminen pystyy kuuntelemaan musiikkia sen jälkeen ilman korvakuulokkeita, ilman ääniä. Se musiikki voidaan aistia suoraan aivojen kautta. No silloinhan pystyy myöskin ajatuksen avulla ohjaamaan kännykkää, ja kännykkä pystyy ohjaamaan sitten taas ihmisaivoja. Tämä on niin kuin lähimpänä sitä, kun monet pelkää, että joku piisiru pystyisi hallitsemaan ihmistä. Mikään passiivinen RFID-chippi tai RFID-siru ei pysty hallitsemaan ihmisiä. Ne ovat vain passiivisia. Ne voi korkeintaan kommunikoida kännykän kanssa, ei muuta. Tämä Neuralink olisi kaikkein lähimpänä sitä, mutta se tarvii aivoon porausreiän. No tosin Elon Musk suunnittelee kyllä, että sellaista robottia, joka pystyy tunnissa asentamaan nämä elektrodit siihen aivoihin. Saa nähdä, kuinka hän onnistuu. Hän nimittäin markkinoi tätä ajatusta sillä, että hän pystyy parantamaan ihmisiä, jotka on sokeita, ja palauttamaan heille kuulon ja ehkä jopa parantamaan halvaantuneita ihmisiä. Saa nähdä, mihin hänen projektinsa etenee. Pedon neljäs pää hallitsee politiikkaa ja kansakuntien lakeja. Ja Daniel 7.25 sanoo näin. Hän puhuu sanoja korkeinta vastaan. Puhutaan antikristillisistä voimista ja persoonista ja hävittää korkeimman pyhiä. Hän pyrkii muuttamaan ajat ja lain. Ja ne annetaan hänen käteensä ajaksi, 2 ajaksi ja puoleksi ajaksi, joka kertoo siitä, että antikristilliset johtajat, joiden voisiko sanoa ylimpänä on yksi voimakkain antikristus, koska antikristillinen järjestelmä on hierarkia. Ensimmäinen Jooneksen kirja kertoo meille, että monta antikristusta onkin jo lähtenyt liikkeelle.
Ihmiset muuttuvat antikristillisiksi ja nämä antikristilliset ihmiset muuttavat lain. Sukupuolineutraali avioliittolaki on yksi merkki siitä, kuinka peto syö ihmisiä. Ihminen, joka ajattelee, että okei, tämä on ihan ok tämmöinen sukupuolineutraali avioliittolaki, että kyllä papit voi vihkiä samaa sukupuolta olevia yhteen. Peto on syönyt tällaiset ihmiset jotka ajattelee näin. On aborttilaki. Vuodesta 1970 lähtien abortti sallittu myöskin sosiaalista syistä Suomessa. Nythän on ollut olemassa kansalaisaloite, mutta se ei ole saanut kovin paljon ihmisiä puoleensa, jonka kautta pyrittäisiin kumoamaan tämä Suomen aborttilaki. Mutta ei se ole saanut montaakaan tuhatta. Viimeksi kun mä laitoin oman nimeni sinne, niin oliko se 5000 ihmistä. Ihminen, joka hyväksyy antikristillisiä lakeja, kumartaa petoa. Sanoo, että kuka voi sotia tuota petoa vastaan. Ystävä, uskova ei voi ikinä kumartaa tällaisia antikristillisiä lakeja. Ei koskaan. Eli uskova, joka vastustaa antikristillisiä lakeja, kantaa otsassaan Karitsan ja Isän Jumalan nimeä. Ilmestyskirja 14 ja 1. Ja se tarkoittaa sitä, että kun Kristuksen ja Isän nimi on otsassa, se tarkoittaa silloin, että Kristus ohjaa tällaisen ihmisen ajatuksia ja puheita ja tekoja. Pedon 5. pää hallitsee koulutusta, tieteitä ja yleistä teknologista kehitystä. Täällä sanotaan 2. Pietarin kirja 3:35. Ennen kaikkea tietäkää se, että viimeisinä päivinä tulee pilkkapuheineensa pilkkaajia, jotka vaeltavat omien himojensa mukaan. Ja täällä sanotaan näin, että ja sanovat, missä on lupaus hänen tulemuksestaan, sillä onhan siitä asti, kun isät nukkuvat pois, kaikki pysynyt niin kuin se on ollut luomakunnan alusta, sillä tietensä he eivät ole tietävinään, että taivaat ja samoin maa vedestä ja veden kautta rakennettu olivat ikivanhastaan olemassa Jumalan sanan voimasta. Eli Jumalan sanalla ei ole enää merkitystä Herran päivänä. Itse asiassa Herran päivänä kerätään raamatut pois lopulta. Kaikki uskonnollinen materia tullaan lopulta keräämään pois. Ja uskonnon opetus kouluissa poistuu nyt jo vaiheittain ja tuodaan vain erilaisia uskontoja ja lopulta kristinuskosta puhuta mitään. Ja nyt me nähdään, että mindfulness-harjoituksia on tullut jo kirkkoihin ja ajatellaan, että kyllä tämmöinen itämainen mietiskely, että se on ihan ok. Ei se ole ok. Ei ole olemassa kristillistä joogaa. Jos sä menet johonkin jooga-asentoon, niin se on yhtä kuin sä palvot jotain, mietit esimerkiksi käärmeasentoon joogassa. Sä palvot käärmejumalaa sillä asennolla. Eli meidän täytyy erottautua kaikesta tällaisesta roskasta. Jos me ajatellaan nyt tätä setaa, kuinka se markkinoi sitä ja tuo omaa propagandaansa kouluihin tällä hetkellä ja tuo ajatusta siitä, että on se erilaisia seksuaali-identiteettejä, niitä on varmaan 1000 jo, joku sanoo, että niitä on 1000 jo yli. Eli erilaisia, on aseksuaaleja, on panseksuaaleja, on homoseksuaaleja, on biseksuaaleja. Ystävät, Raamattu tuntee vain yhden seksuaalisuuden, miehen ja naisen välisen seksuaalisuuden. Kaikki muu on pedosta, kaikki muu on lohikäärmeestä lähtöisin. Lasten tarhoissa levitetään jo sukupuolineutraalia ideologiaa. Tämä on peto, joka syö lapsia jo. Ja sen tähden on äärettömän tärkeää nähdä, että tämä tiedon lisääntyminen tänä viimeisenä aikana, kansakunnat pukeutuvat tähän viikunapuun lehtiin, niin se vierottaa koko aika Jumalan sanasta. Jos sä oikeasti pelkäät valemediaa, niin keskity totuuteen. Jeesus sanoi, minun sanani on totuus. Tässä on totuus ja sen tähden Pyhä Henki haluaa antaa meille totuutta tästä sanasta. Pedon 6. pää hallitsee kauppaa, taloutta ja kohta ihan täydellisesti myöskin rahaliikennettä. Täällä Ilmestyskirja 17:4 kertoo näin, että nainen oli puettu purppuraan ja helakanpunaan ja koristettu kullalla ja jalokivillä ja helmillä ja piti kädessään kultaista maljaa, joka oli täynnä kauhistuksia ja hänen haureutensa riettauksia. Mitä tämä kuvaa? Tämä kuvaa
lopun ajan ihmiskuntaa, nainen Babyloniaa, markkinataloutta, ihmiskuntaa, joka ratsastaa tällä pedolla. Eli peto on se voima, peto voimaannuttaa sitä, peto kuljettaa sitä. Ja jos me ajatellaan TV:tä, internet, mainontaa, se kaikki vaikuttaa ihmisen alitajuntaan ihan koko aika. Sä voit ajatella, että ei mainonta vaikuta muuhun millään lailla. Se vaikuttaa sun alitajuntaasi. Mitä enemmän sä vietät aikaa siellä netissä ja mitä enemmän sä vietät aikaa Raamatun ulkopuolella, sitä enemmän media ja peto manipuloi sua, ohjelmoi sinun alitajuntaasi negatiivisella tavalla. Ihmiselle tulee rahan ja materian tavoittelu elämän keskeisimmäksi tekijäksi. Nainen oli puettu purppuraan, helakanpunaan, koristettu kullalla, jalokivillä ja helmillä. Ihmiset rakastaa materiaa. Meidän tulee rakastaa Jeesusta enemmän kuin materiaa. Meidän tulee rakastaa Jeesusta kaikesta sielustamme, mielestämme ja voimastamme. Ootko samaa mieltä? Ja jos me ajatellaan tätä käteisrahaa, Ruotsi on ilmoittanut, että seteliraha ja käteisrahasta luovutaan jo. Tilalle tulee pelkästään elektroninen maksutapa. Se tulee, kyllä se tulee. Onko se sitten ihonalainen tämmöinen RFID-siru? En tiedä. Sitäkin on olemassa jo, sitä on jo käytetty. Onko se joku kasvotunniste? On monenlaisia vaihtoehtoja ja mahdollisuuksia. Mutta tämä on tulossa. Ja peto tulee hallitsemaan täysin tätä kauppaa, taloutta, rahaliikennettä. Me tiedetään, että markkinatalous romahtaa ja tämä markkinatalouden romahtaminen johtaa tähän tällaiseen elektroniseen maksutapaan sitten lopussa. Pedon 7. pää hallitsee perheitä, lasten kasvatusta, seksuaalisuutta ja ihmissuhteita. Nimittäin täällä sanotaan näin, että Matteus 24:12. Ja sen tähden, että laittomuus pääsee valtaan, kylmenee useimpien rakkaus. Eli uskovien avioeroja, uskovien avoliittoja. Ei Raamattu anna lupaa kahdelle uskovalle erota toisistaan. Sitten jos me ajatellaan täällä tätä tilannetta, 1. Mooseksen kirja 2.24, täällä sanotaan näin, sen tähden mies luopukoon isästänsä ja äidistänsä ja liittyköön vaimoonsa, ja he tulevat yhdeksi lihaksi. Tässä annetaan miehelle hallintavalta. Sanotaan, että mies luopukoon, mies liittyköön. Ei sanota, että nainen luopukoon ja nainen liittyköön. Eli nyt feminismi haluaa ottaa mieheltä auktoriteettiaseman pois. Ja tämä on nimenomaan pedon toimintaa. Tämä on pedon toimintaa. Raamattu sanoo Efesolaiskirjasta, lasten tulee olla vanhemmille kuuliaiset Herrassa, sillä se on oikein. No tänä päivänä täydellinen kunnioituksen puute. Nuoret tekee jo murhia. Järkyttäviä murhia täällä Suomessakin. Tottelemattomuus on merkki pedon ohjaamasta elämästä. Peto manipuloi kaikkia. Nyt vanhemmilta pyritään ottamaan kasvattajan auktoriteetti pois. Nimittäin kyllä viranomaiset tietää paremmin, miten lapsia kasvatetaan. Tämä kaikki on osa pedon järjestelmää. Ensi kerralla mä haluan puhua siitä, mikä on tämä toinen peto, joka nousee maasta. Siunausta.